Kiitos, että suostuit tapaamaan näin lyhyellä varoitusajalla. No sä sanoit, että sulla on tärkeää asiaa. Kyllä. Mä oon päättänyt luovuttaa Amandan sulle. Mahtavaa, että sä oot vihdoinkin tullut järkiis. Tässä on paperit. Käydään läpi nämä sopimusehdot, ettei tuosta mitään epäselvyyksiä. Tietenkin. Sun on sitouduttava elämään lapsen kannalta terveellistä elämää. Alkoholin käyttö sun on keskeytettävä kokonaan. No se ei ole ongelma. Sen lisäksi kaikissa asian kuuluvissa lääkärin tarkastuksissa on käytävä. Luonnollisesti. Ja synnytysvalmennuksen on hyvä osallistua, ettei tuu sitten viime hetkellä mitään yllätyksiä. Mä olen muistaakseni synnyttänyt yhden lapseni aikaisemminkin. Viimeinen, mutta tärkein ehto on tämä. Sun on muutettava asumaan mun ja Sepon luo siihen asti, kunnes lapsi on syntynyt. Sä et voi olla tosissas. Minkä ihmeen takia minä, aikuinen ihminen, muuttaisin teille kuin joku holhokki? Mut kysymys on vain odotusajasta. Ja me pidätte susta hyvää huolta. Mä pystyn kiitos vain pitämään itsestäni vallan mainiosti huolta. Entä vauvasta? Saanen muistuttaa, ettei tässä olla ensimmäistä kertaa raskaana. Mutta ensimmäistä kertaa yksin raskaana. Kun ajattelee, mitä kaikkea sun ja mun välillä on tapahtunut, niin mä en olisi niinkään varma. Kyllä mä tiedän, mitä peliä sä pelaat. Sä haluat omia mun lapsen. Ei lapsi ole mikään pelinappula. Sä olet hänen äitinsä ja mä isoäiti. Parasta olisi, jos me voitais kaikki elää keskenämme sovussa. Koko perhe. Voi että, miten ihanan tekopyhältä sä kuulostat. Luopuisinko mä Amandasta, jos mä en olisi tosissani? Anna tänne se paperi. Mukavaa, että me päästiin yhteisymmärrykseen. Aika helppoa se ei tule olla. Se on ainoa keino varmistaa, että raskaus sujuu hyvin loppuun saakka. Onko se oikeasti niin hullu, että sitä pitää vahtia? Meidän täytyy nyt vaan yrittää sietää sitä ihmistä meidän katon alla. Aika helppoa se ei tule olemaan. No hyvinhän se sujuu silloin Sebastianin onnettomuuden jälkeenkin. Niin, mutta silloin oli kysymys vain parista päivästä, eikä Isabella ollut oikein oma itsensä. Muistatko silloin, kun ne asuu täällä Karin kanssa? No eihän siinä kauaa mennyt ennen kuin niille tuli riitaa ja ero. Onko sen pakko tulla tänne? Mä en ymmärrä, miksi sä lähdet vapaaehtoisesti taalasmalle vahdittavaksi. No ei tässä nyt oikein ole vaihtoehtoja. Mä haluan Amandan ja sillä selvä. Ja parin kuukauden päästä mä lähden sitten työmatkalle ja muka synnytän kuolleen lapsen. Ja Amanda mun. Mutta muutama kuukausikin on pitkä aika teeskennellä. Mitä sun pinnaa kestää? No ei se haittaa. Kaikki kiukuttelu menee katsostaan Helenan rakkaan lapsen piikkiin. Mutta rankkaa siitä tulee silti. Epäilemättä. Nimittäin taalasmaille. Sillä Isabella Holmia ei pomputa. Tuleeko nämä kaikki mukaan? Arvatenkin useampi asuu kokonaisuus kenkineen päivineen. Tietenkin. Ettekö te nyt oleta, että mulle riittäisi mukaan pelkkä hammasauri? No ei tietenkään. Musta on vaan hienoa, että sä aiot kotiutua meille. No mitä se pikkolo sinä odottaa? Ai niin, mä unohdin esitellä. Tässä on Onni. Mun tyttäreni Elinan poika. Mä kutsutaan Taleks. Ja tässä on Isabella. Mä oon kuullut susta. Ja enimmäkseen ihan ihme juttu. Jotka ei kuulu sulle pätkäänkään pätkä. No niin, otapas siitä nyt niitä matkalaukkuja. Äkkiähän me miehet tää homma hoidetaan. Joo, eikö meinaa voimat oikein riittää? Sellainen nyt on, joka ainoa kapsakki. Eikö mitään mennyt rikki? Aika palasinahan tässä ollaan. Juu, ja nälissään. Nyt ei tekisi pahaa, pieni hiukopala. Etkä sä nyt todella kuvittele, että mä kävisin teille kokkaamaan? En, tietenkään en. Otatko, jos mä laitan einespitsaa mikroon lämpiämään? Ei Seppo, en ota. Mä otan. Stetsi, niin hyvä. Odotas, Kale. Mä oon Tale. Mä haluaisin tehdä yhden asian selväksi sulle heti näin alusta lähtien. Sä et puutu mun olemiseen ja asumiseen täällä millään tavalla. Onko selvä? Mulle sopii mainiosti, että me pysytään kaukana toistamme. Hyvä.
Sittenhän meillä on tässä hyvä yhteisymmärrys.